Elikkä Armi Keijukainen tässä moi. Ja tilatkaa mun kanava. Olisi kiva, jos siihen tulisi enempi tykkäyksiä ja tilauksia ja sitten tonne judo. Elikkä Armida Keijukainen tässä moi. Ja tilatkaa mun kanava Armida Keijukainen. Ja ehdottakaa siihen, mitä videoita haluatte. Niin mä sitten toteutan niitä aina kun kerkeen. Ja sitten tilatkaa Superjudot-kanava. Ja myös mun. Ehkä joskus toteutamme heidän kanssa video joskus yhdessä. Ja mitäs muuta mä kertoisin itsestäni? No, että mulla on vähän erilainen hiukset. Joo, tämmöiset vaalean, tommoset ruskeat, vähän ruskeata, naperytty varata, mutta no way. No, sit mä harrastan rassajunutsua ja nyt mä oon sitten mun 2 naapurin kanssa judos myös ja ratsastusta ja musiikkia ja niin. Hyvää pääsiäistä kaikille ja muistakaa tilata mun kanava ensimmäisenä ja sitten Superjudo-kanava seuraavana. Olkaa kiltisti, älkääkä kiusatko ketään tai syrjikö ketään.